Hi, I'm Dag Norum in the Rubberheads, Arctic Norway. Today we're going to show you a video about extreme tidal race kayaking and see how the effects of technical skills and psychological skills do on the actual kayaking. Here is one of the main currents in the Arctic Norway. 3.6 meters level with about 6 knots currents. And of course in those conditions it's important to have the technical skills and also to believe in yourself, to actually believe that you're able to do the wave. And today we're going to show you how. Nyt sävelkaikaa tähtein myössä on kumma aika mieltä kiehtoo. Tää rytmi kuuma tulta liehtoo, sen outo huuma pieni illoin. Kun luokses johtaa, tunnen silloin onni kohtaa mulle milloin suot kuuman suudelman. Etsitä on meitä varten, nyt käymme tietä onne tarpen. Sä mulle onnen tuot, kun hyvin suot, ja jää puolet unhoon. Etsitä voi onnen antaa, se minut mukanansa vie. Mun kanssa karmahain, kuljemme rinnakkain, se meidän onnemme lie. Hetken ehkä onni kestää, loppua sen ei voi estää. Silti siihen aina luotan, kestävyyttä sen mä vuotan. Sua yksin aina jumaloin, sun luokses kaiken tehdä voin. Sun lempes marjan kerran join, se huumas mun. Hiljaa yössä, nyt sävelkaikaa tähtein myössä. On kumma aikaa mieltä kiehtoo, tää rytmi kuuma tulta liehtoo. Sen outo kuuma pieni illoin, kun luokses johtaa, tunnen silloin. Onni kohtaa mulle milloin, tuo kuuman suudelman. Hiljaa yössä, nyt sävelkaikaa tähtein myössä. On kumma aikaa mieltä kiehtoo, tää rytmi kuuma tulta liehtoo. Sen outo huuma pieni illoin, kun luokses johtaa, tunnen silloin. Onni kohtaa mulle milloin, suot kuuman suudelman. Etsitä on meitä varten, nyt käymme tietä onne tarpen. Sä mulle onnen tuot, kun hyvin suot, ja jää